TPS on ollut tämän kauden on-off-joukkueen liigassa. Pitkää voittoputkea on seurannut tappioputki. Palloseura yrittää katkaista orastavaa alamäkeä 3 tappion jälkeen liigakärki Lukon vieraana. Hunajainen on turkulaisten aloitus äijän suolla. Ylivoima pyörii kuin unelma ja Antti Halonen päättää komea kuvion kauden 4. maaliinsa. Uusikartano ja Nordlund syöttäjinä. Lukko tulee rinnalle reilut pari minuuttia myöhemmin hieman onnekkaalla tavalla. Jakub Petrucalekin syöttökimpoaa velimatti Vittasmäestä takaisin Tšekin lapaan ja Petrucalek on hereillä. Lukko hyökkään kauden 10. osumaan toiseksi syöttäjäksi merkitään maalivahti Mikael Telkvist. Vauhdikas toinen erä käytyy Raumalla kettupaitojen eduksi. 10 otteluilman maalia ennen tätä iltaa pelannut Petrucalek kiintoutuu verkon heilutukseen oikein kunnolla. Petrucalek seuraa irtokiekon Attengrenin sinän taakse ylivoimalla, kun reilut 27 minuuttia on pelattu. TPS joutuu lähtemään päätöserään lopulta 2 maalin takaa jo asemista. Olli Palolla ryövää kiekon hyökkäysalueella ja sivaltaa limpun komeasti ylähyllylle. A-junioreissa kovaa jälkeä tehneelle Palolalle osumaan SM-liigauran 2. Turkulaiset pyristelevät itsensä peliin mukaan varttiainen loppusummeria. Justin Morrison istuu jäähyboksissa. Ilari Filppula ampuu ja Blihal pääsee iskemään Mikael Terkvistin pudottaman kiekon lukkomaaliin. Tilanne 3-2. Jäähyt koituvat kuitenkin tänään vieraiden turmioksi. Tommi Kovanen tarjoilee ja Janne Keränen ohjaa lopullisen ratkaisun 5 minuuttia ennen loppua ylivoimalla. Viihdyttävä kiekkoilta Raumalla saa komean päätöksen. Petrucalek lähettää Eero Elon laidasta vauhtiin ja 19-vuotias Junnu Lupaus piiskaisee kiekon komeasti ylänurkkaan. Lukko Norkoiselle osumaan kiekkouran 1. SM-liigassa. Liigakärki kuistaa TPS:n 3. kerran tällä kaudella, loppulukemat tänään 5-2.